Moikka kaikille, minä olen Kirilli, jos joku ei vielä tiedä. Ja noin puoli vuotta sitten mä kerroin mun omasta tarinastani ekaa kertaa, eli miten mä oikein päädyin tänne Suomeen ja miten mä opiskelin sitä suomen kieltä, sitä vaikeata suomen kieltä. Eli pienenä kertauksena niille, jotka ovat silleen, mitä ihmet, miksi tää jatko puhuu vähän oudosti, hei. Niin heippa teillekin, mä oon pedaleiden nimeltään Kirill. Puoli vuotta sitten mä kerroin tässä videossa, kuinka vaikeeta se oli oppia suomea yhdessä vuodessa. Ja tänään mä en puhu pelkästään itsestäni, vaan mä menen mun alkuperäiselle suomen kielen opettajalle, eli Liljalle, joka on 83V tällä hetkellä, kysymään, että miten tää koko meidän tarina on oikein saanut alkunsa. Ja itse asiassa nyt, kuten te olette varmasti huomanneet, ollaan Vologdassa, Venäjällä, hienoja maisemia, ja mä ostin konfetteja, koska tää on tapana venäläisillä, ja me mennään suoraan hänen kylään. Elikäs tämmöisessä miljöössä mä oon ollut yli puolitoista vuotta, koska mä olin säännöllisesti 2 kertaa viikossa suomen kielen oppitunneilla Liljan kanssa. Vaikka viimeksi opiskelin suomea Liljan kanssa yli 5 vuotta sitten, niin siitäkin huolimatta meillä on säilynyt tosi hyviä suhteita, ja me nähdään joka kertaa, kun mä oon Vologdassa. Voi vitsi, kun olen niin ylpeä mun opettajasta. Tässä iässä hänen aikataulut näyttää tältä. Nuoret, hei, ihan oikeesti, ottakaa tästä mallia. Elikäs tämän rouvan kanssa minä olen opiskellut 1,5 vuotta suomea, ja sen jälkeen mä pääsin vihdoinkin siihen niin kuin ammattiopistoon. Ja itse asiassa hän täyttää tässä muutaman kuukauden sisällä 85 vuotta. Puhutaan tästä meidän yhteisestä tarinasta ja mistä kaikki on saanut alkunsa. Joo, mistä on saanut alkunsa? Alkunsa on saanut siitä, että minä tiedän suomen kielen, kun minä olen syntynyt suomalaisessa perheessä Inkerinmaalla. 25 kilometriä Pietarista oli Inkerinmaa. Eli siis se ei ole periaatteessa Suomessa, vaan se oli Pietarin alueella? Se oli Pietarin alueella. Se oli ihan suomalainen kylä, siellä oli suomalainen koulu, siellä oli suomalainen kirkko. Pitääkö periaatteessa paikkansa, että ensimmäinen sinun sanasi oli se äiti? Äiti, joo. Ja me puhuimme kaikki, kotona puhuttiin vain suomea. Minä olen syntynyt 34. vuonna, sota alkoi. Me nähtiin paljon tuskaa. No sota oli kauhea, minä en halua enää siitä sodasta. Joo, ei. Sitä me näimme niin paljon nälkää ja kaikenlaista kurjaa. Ja saksalaiset kun tulivat, ajoivat meitä pois meidän talosta ja me asuimme navetassa. Tuleeko jotain vaikeuksia molempien kielen kanssa, että venäjän kielen kanssa, suomen kielen kanssa? No, suomen kielen kanssa minulla ei ole vaikeuksia. Tullimiehet aina minulla kysyvät, kun minä tulen ja sanon, että no hyvä päivä miehet, mitä kuuluu? Mistä sinä näin hyvin tiedät suomen kielen? Minä sanon, kysy, mistä sinä näin hyvin tiedät venäjän kielen, kun minä olen suomalainen. Minä olen vaan nyt en ole tyytyväinen sitä, kun teillä tullut se kielimuurre semmoinen, että puoli kirjaimia jätetään pois. Joo. Ja toisen kerran kysyivät minun oppilaat, että no tässä on kirjoitettu minä ja tuossa on kirjoitettu mä. Mikä se on oikein? Minusta jää tämä ei ole oikein. Ei ole oikein. No kaikkein parempi oppilas mulla oli Kirjo. Ja on nytkin sanotaan sellainen, että minä jo kerron sitä, että hän istui bussissa ja ajaa minun luokseni. Hän jo bussista kävi puhumaan minun kanssa suomea. Ja suomeksi sanoi, Lilja, minä jo tulen. Minä sanoin, että no hyvä, tule vaan. Niin hän yritti enemmän ja enemmän puhua minun kanssa. Sitten minä sanoin, miten sinun, katsotutko ihmiset sinun päälle? Hän sanoi, katsovat, no minä puhun. Ja vaikka oli hänellä kuumetta tai oli hän sairas, yhdenlainen hän yritti tulla, tai toisen kerran ei ole meillä niin kuin tunteja tänä päin. Hän sanoi, että oletko kotona? Missä olen kotona? Voinko tulla? Tule vaan. Ensimmäistä kertaa sinä tulit, minä sanoin muutaman kirjaimen. Sitä kirjaimia minä pyysin häntä sanomaan, mitä ei ole venäjällä. Ö. Ja josko ihmiselle... Ja minä heti tiedän, että kävykö hän puhumaan puhtaasti vai ei. Vain tullut hänelle niitä
niin minä sanoin, että sinusta tulee hyvää. Sinusta ei tule millaisia ongelmia. Sen minä sanon, että suomen kieli on oikein helppo. Hmm. Oppikieli on vaikea. Se on vaikea, se on oikein vaikea. Kuinka varma sä olit silloin, kun mä olin esimerkiksi hakemassa siihen ammattiopistoon, että mä pääsen? Joo, minä sanoin heti sinulle, minä tiesin sen, muuten ei voi ollakaan. Minä tiesin, että sinä pääset ja no onnittelin ja olin oikein iloinen ja sit katsoin, kuin iloinen olivat hänen vanhemmat ja no nyt hän puhuu ihan, nyt häntä voi sanoa suomalaiseksi. Ihan totta, kukka ei uskoisi, että sinä olet venäläinen. Hmm. Sinulla on niin puhdas se kieli. Sinun pitää esittää itsesi suomeksi. Kyllä, minä olen Kirill Sultansin, minä olen siellä 19-vuotias. 22. No. Aika menee. Joo. Ja koko aika pitää opettaa ei vain yksiä sanoja, mutta lauseita. Se on kaikkein tärkeää. Se on kaikkein tärkeää, että ensin opetetaan puhumaan. Joo. Ja minä itsekin ajattelin, että katsopas pieni lapsi, kun hän aloittaa puhua. Ei hän mitään kirjaimitietä ja kirjatietä. No. Hän kuuntella, miten ihminen, kyllä, miten äiti ja isä sanovat. Joo. Ja hän sanoo oikein. Joo. Ensin hän ei sano oikein. Minä sanon Kirill, sano oikein vaan. Joo. Sano oikein. Ja hän sanoi aina oikein. Ja sitten jos sinä haluat mennä tässä yliopistoon, niin sitten käy vaan tätä kieli, kyllä, kirjakieltä. Että kun sinä olet sen verran niin kuin kokenut ihminen, niin miten sun energiataso pysyy niin kuin samana, vaikka niin kuin ikää tulee pikkuhiljaa? No minä ajattelen, että ihmisen pitää tehdä koko aika työtä, ei vaan niin kuin fysiillistä työtä, no aivoilla myös. Joo, joo. Minä olen Kirill, tässä oli Lilja. Me jatketaan matkaa. Se on... Ja hei, jos kiinnostaa kuulla lisää tarinoita suomen kielestä ja sen oppimisesta, niin suosittelen ottamaan sitä tilausnappia käyttöön. Kiitoksia teille tosi paljon ja me nähdään seuraavissa videoissa.